Hassumpiakin on nähty. Toimintakyky. Koira pystyy itsenäisesti ratkomaan näitä ongelmia. Kelkka ja pimeä huone on erikoiskokeena. Kelkka vei vähän aikaa, se oli aika pitkälti epäluuloinen. Ja pimeä meni taas oikein hyvin. Kyllä se toimii, se on +1 kohta. Sitten mennään vähän sinne aggressiivisuuden puolella, sitä kun ei täältä löydy. Että tuo terävyys, miten se itsensä puolustaa, niin ei pääse sitä tiedä. Se on +1. Pieni ilman jäljelle jäävä hyökkäys. Ja sehän siinä se tärkein on, se on se sama mikä se terävyys on. Mutta sitten että se loppuu, että kun se on ohi. Näit, miten me seurusteltiin kun tulit hakemaan. Siinä se on se juju. Ja tämä puolustushalu, se on vähän sama juttu. Kyllä siellä on, mutta se on pieni, eli +1. Että kyllä siellä on sitä halua, mutta siinä on sitten suurempi halu väistää. Taisteluhalu, sen halu käyttää leukoja ja lihaksiaan, no kyllä se vähän niitä leukojaan käyttää siinä, näkyy tuossa leikissä. Sitten taistellaan jotakin vastaan ja jostakin johonkin. Että kyllä sieltä näkyy, että siellä sitä on. Et siinä ei saanut muuta kuin tämmöinen kuin +2 kohtuullinen. Hermorakenne +1, hieman rauhaton. Ei tarkoita silloin ihan hermot ok, mutta se kerää kyllä vähän paineita. Ja kukapa nyt ei tekisi. Sitten temperamentti. Sen tarkkaavaisuus, huomiokykyisyys ja miten se pystyy keskittymään, niin tämä käy vähän ylikierroksilla. Yllätys vai? Joo, ei ole yhtään yllättävää. Se on +1, erittäin vilkas. Että se näkee sitten tarpeen vaatiessa vähän olematontakin. Se on jännä, se osaa olla kuitenkin tälle. Ihan voi olla, että vähän puhkit äskeisen jälkeen. Osaa se olla muutenkin, kyllä se rauhoittuu, onneksi osaa. Kyllä. Niin nyt se tuntuu vähän epäloogiselta, että se on erittäin vilkas, mutta kyllä se vaan on. Kyllä se arjessa sen huomaa kyllä. Kyllä. Sitten tulee tämä kovuus, miten se muistaa epämiellyttäviä asioita, antaa niitä vaikuttaa. Sitä kunniakuvia tässä on se erikoiskuvi. Se katsotaan joka paikassa, se näkyy kelkalla, että se on hieman pieni. Ja kun se tuli uudestaan toinen, niin se on siisti väisty. Tehdään tommonen pieni mutka tuosta tuolla. Tynnyri ei sitten enää ollut niin pelottava, mutta kuitenkin se on ihan koulutus. Luokset päästävyys +3, hyvä tahtoinen luokset päästävä avoin. Se on joka tilanteessa. Ja sanoisin näistä kaikista, että onneksi ne on niin ihmisystävällisiä. Ja laukaus varma. Et miinuksia ei tullut, plussia 140.